Hyvä. Tervetuloa Mikkelin jousiampujien vieraaksi. Kiitos, kiitos. Ja meillä on tässä ihan perinteikäs seura 1956 perustettu. Että tässä on niin nuolta lennätetty tämän seurapuitteissa jo aika pitkään. Jousiammunnassa siinähän on tosi monta eri lajia. Jousiammunta on semmoinen kattotermi. Laitteita on hyvin monennäköisiä, näitä jousiaseita. Ja sen lisäksi on niin hyvin paljon eri ammuntatyylejä. Te tuutte pärjäämään varmaan oikein hienosti, että et semmoisella puolen tunnin briefauksella, treenauksella te osutte jo oikein hienosti tonne tauluun. Ja siinä taas mukaan. Noni. Ja sitten me otettiin pikkasen sitä tähtäinväliä, eli kattokaa vaikka se sormiläpän verran paikka. Sitten ei muuta kuin kättä ojentaa ja nosta jännettä kohti kasvoja. Näinkö? Joo. Ihan hyvä. Sitten vaan päästä kirkuttu hyvän. Hei, myös kohtaista irti! Kahduja nyt! Hyvä! Siinä se oli. Me tehdään sama juttu uusiksi. Hei, nyt jousella tonne. Vää, kimmoli. Mut se ei niinku, se kimpas pois. No niin, tylpät päähän. Joo, eli tällaista on jousiammunta Mikkelissä, että jos tämä laji jollain meitä jotakuta kiinnostaa, haluaa lisätietoja, niin www.mikkelijousiampujat.fi tai sitten Facebookin kautta Mikkelijousiampujat ry. Sieltä meidät löytää ja meiltä saa kysyä ja me yritetään sitten vastata ja auttaa lajissa alkuun. Hyvä! Noin. Yes.